Moi! Aurinkokampanja on taas vaihtumassa. Tuntuu, että se oli vasta äsken, mutta näin vaan on, että aika rientää. Ja nyt hypätään kampanjan numero 5. Ja ensimmäisenä esittelen tämän kausiesitteen. Tämä on keväälle 2017 ja on voimassa kampanjat 5-6. Tarjoukset voimassa 23.3.–3.5.2017. Ja näiden kausiesitteiden tuotteita on myynnissä niin kauan kuin tavaraa riittää. Eli suosittelen tilaamaan melkeinpä heti kampanjoiden alussa, koska voi olla, että ne on sitten jo myöhemmin loppuneet. Ensimmäisenä täällä on keittiötarvikkeita. Löytyy Cake Pop Smoothia ja tämmöinen taikina-apuri. Eli tällä voi tehdä lettutaikinan ja sitten suoraan tuosta annostelijasta laittaa sitä tuohon lettupannulle. Sitten löytyy tämmöinen salaattilinko, missä on useita eri juttuja samassa. Sitten löytyy tämmöinen Flowerpot keittiövälineet. Täällä on omenaleikkuri, siivilätterä, raastin, sitruunapuristin, suppilokuppi, survin, otin, avokadokauha ja sitrusterä. Ja smoothie-mikseri löytyy toiselta sivulta. Tämän ajattelin itse tilata. Spray and pour öljypullo. Spiraalileikkuri ja yrttimylly toiselta puolen. Quad and sieve paistoapuri sekä half and half paistinpannu. Tuo on ollut ennenkin. Ja monitoimisilikonealusta. Ja viipalointiapuväline löytyy tuolta alhaalta. Sitten tarjouksessa jäätelökone, värikoodatut leikkuualustat, kuormaveitsisäiliö ja 7-in-1 avaaja, kokoonpainuva höyrykeitin, työtasorasia, vaaka- ja muistiinpanotaulu, kokoonpainuva lävikkö, rullattava leivonta-alusta ja 2 espressokupin sekä lusikan setti. Sitten löytyy miesten juttuja, tai voihan näitä naisetkin käyttää, mutta lähinnä suunnattu miehille. Löytyy kelloa, kynää, rannekorua, taskumattia, tuulettilaukkuu, selfiekeppiä, minikameraa ja niin edelleen. Sitten on asusteitakin alessa. Lapsille löytyy pullista huopaa ja hatullista haalaria. Täytettävät silmälasit. Vaaka. Sitten täällä on asusteita. Tai siis asuja, ei asusteita. Alusvaatteita. Ja tommonen rintaliivikehikko. Kettukuumavesipullo, lintukorurasia, sydäntyynyä, dotti, teesetti tuolla, sänkyteline. Se löytyy Peaches and Cream tuoksukynttilä sekä huonetuoksu, Paris pyjama, monitoimikirjavalaisin, Bluetooth minikaiutin, valosarja, grillaussetti ja ruokakupua, kokoonpainuva juoma-automaatti, sen löytyy salted caramel huonetuoksu, koristetyynyjä ja korisetti, geostripe viltti, ja
takakannessa on sitten tuosta myltistä kuva koreista ja tyynyistä. Tämmöinen oli kausiesitteen selaus. Seuraavalla videolla sitten kurkkaillaan itse kuvastoon.